Meidän Konsta on kyllä aika taitava piirtämä. Tänään on sitten Halloween. Se on kyllä hyvä, kun pojat käy virpomassa ja itse otat siitä hyötyt. Harkkia kepponen. Konsta, sä olet käynyt tänä karkkia kepposta tekemässä, niin miten paljon on tullut karkkia? Joku verran. Ei vissi niin hyvin. Joo, ei. Niin. Mä näytän pojille, miten pitäisi tehdä oikeasti karkkia kepposta. Siinä on muutama kikka, mitä mä oon ajatellut. Aloitetaan. Noniin, valmista tuli. Siinä piti tulla kurpitsanaama. Että kuva Miksu selän takanakin. Että tää on melkein koko päällissä. Nyt mä ymmärrän miksi naiset meikkaa itsensä, niin kyllä aika komea tulee. Aika komea mies, kerrankin. Eli hyvä vinkki siihen, minne pitäisi mennä, kannattaa mennä kysymään karkkia, eli se karkki vai kepponen on se, että menet rikkaiden alueelle. Me asutaan täällä semmonen ihan keskiluokka-alue, mutta mennään katsomaan semmoisia hienoja taloja. Katsotaan, tuleeko sieltä vähän parempaa saalista. No niin, nyt ollaan Naantalissa ja tässä näyttää olevan yksi tosi hieno talo, niin mennään katsomaan. Siellä on jo pojat menossa. No tästä ei tullut karkki, tuli kepponen. Mutta seuraava talo. Ei tässä ole kettä kotona. Sieltä selän takana tulee iso lauma mun näköisiä. Täytyy nyt pistää vähän vauhtia. Tästä tuli karkkeja. Hyvä. Nyt seuraava talo. Kahdesta talosta on tullut nyt tähän asti karkkia. Ja sit käydään vielä... Sitten yhdestä talosta ei saatu mitään. Kato! Ja sitten oli toisessa talossa ei ollut kotona ketään. Kato vasta tähän. Mutta me jatketaan. Kato kunnan tää. No niin, tää onkin hieno. No niin, meidän painasit ohi heti. Mutta täytyy sanoa, että tähän asti on mun mielestä ollut aika köyhät ne, mitä ollaan saatu. Mennään kaikki eri taloja. No niin, tässä on rivitalot. Tässä tulee sitten monta kerrasta kerran. Tässä oli kolme semmoista asuntoa ja kahdesta saatiin, mä en tiedä, näyttää siltä, että hyviä karkkeja, mutta kolmannes oli semmoinen, että joku oli sisällä, mutta ei tullut enää suomalaisia. Mutta katsotaan seuraavat. Aina liikaa kohta. Niin, no tästä saatenkin. Ensimmäisessä... Tässä on karkkia. Niin, ensimmäisessä talossa ei ollut karkki. Toinen talo oli joku semmoinen vanhempi pariskunta. Ne sanoisit, että ne ei ole tottunut semmoiset, ne ei edes tietänyt, että semmoinen on, mutta sieltä tuli kyllä jotain juomistakin ja karkkivissiä. Että tähän asti semmoiset vanhemmat ihmiset, ne on antanut aika hyviä, vaikka ei tietäisikö siitä paljon mitään. Mutta me jatketaan. No täällä näyttää rikkaalta.
pakko tulla jotain. No, tuli sieltä jotain. Ei mitään huippuja, mutta jotain sieltä tuli. Mutta me jatketaan ja sit katsotaan loppujen lopuksi mitä tuli ja otetaan semmonen niinku kuka mitä antoi ja mistä kannattaa käy kysymässä kaikista eniten. Joo. Täällä on Naantali. Täällä on tonne päin. Tonne valoon. Valokarnevaali. Tonne päin. Tonne päin käy nyt. Mä en näe. No niin, nyt mennään Burger Kingiin vielä. Mutta mun voi tulla ekaan, koska mulla on pienempi tilas. Jostain syystä kaikki kattoo. Mulla on pienempi tilas. Täällä on kahdet ranskalaiset. Ja täällä on yhdet isot. Eli yhdet isot on isommat kuin kahdet normiranskalaiset. Ton verran tuli tavara. Mitäs siellä on kaikenlaista? Karkki. Tuli siellä pari juomakin. Mutta ne on juotu. Jos näitä. Sen verran tuli karkki. Joku semmonen tyyli po... Sanotaan 30 talo käytyn läpi. Ei siihen mennyt kuin yhteensä puoli tunti 3 varttia. No niin, tuli se naama melkein puhtaaksikin. Mä ajattelin, että siihen kestää ikuisuus, mutta ei se nyt niin kauan mennytkään. Mutta joo, lopputulos sitten. Että kannattiko mennä sitten semmoisen vähän rikkaampaa alue, missä on uusia taloja. Oli siellä kyllä semmoisia jotkut niinku aikamoiset kartanot, että huhhuh. Että joo, mutta sanotaan semmoiset oikeasti hienot talot, semmoiset oikeasti se on hienot kartanot, niin toisesta ei saanut yhtä, koska niillä ei ollut. Ja toisista ei semmoisia, no sai jotain karkkeja, mutta ei ehkä niin hyviä. Parhaat karkit tulit semmoiselta vanhemmilta ihmisiltä, vähän niin kuin eläkkeeläisiltä jo ja semmoisilta. Ja itse asiassa oli ainakin yksi ulkomaalla ihan selvästi, niin sieltä tuli kans niinku hyviä karkkeja mun mielestä. Yksi pariskunta, vanhempi pariskunta oli semmoinen, kun ne sanoisivat, että juu, että ei, ne ei edes tietänyt siitä, että semmoinen on olemassa, niin että juu. Ja sitten kävit jääkaapista hakemassa. Ne sait, pojat sait jotain juomista siellä ja karkkeja sinne päälle ja kehusit mua, niin kuin, että sä oot kyllä henkissä mukana niitten kanssa. Niin. Ja itse asiassa aika monelta tuli kehuja. Mun, varsinkin niin kuin mun naamasta. Mutta joo, tommonen hieno reissu oli tänään ja käytin Burger Kingissäkin syömässä ja tietenkin menin sisällä syömään. Niin, kyllä sä oot iski toispuolella ja muutenkin ihmiset kattoisit ja ihmettelit, että kuka toi pelle nyt on siellä. Mutta hyvä, jos toisilta tuli, sai jotain semmoisia elämyksiä, että tiiäks, vähän niinku, no, oli sit hyvä tai huono, mutta jotkut varmaan sanoisit, että voi helvetti, mitä pelle, mutta on sekin jonkunlainen elämys, niin. Mutta joo, tommonen video tämä kerta ja me nähdään sitten taas seuraava video parissa. Tsemmaro!